Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Politiikka on siitä mielenkiintoinen laji, että siinä yleensä yritetään tuoda esille tämmöisiä ideologisia asioita, varsinkin tai oikeastaan varsinaisesti ennen vaaleja tai jotakin missä, että tulisi valituksia, pääsi tekemään sitten tai käyttämään valtaa ja tekemään päätöksiä. Hyvin usein tilanne on se, että sitten kun mennään päästään valtaan, niin monet asiat, mitkä on luvattu, unohtuvat tai ei ne ehkä unohdu, mutta niitä vaan ei sitten pystytä toteuttamaan, kun pitää sitä valtaa jakaa toisten kanssa ja tehdä näitä kompromisseja. Yhdysvaltain tilanne on se, että siellä on presidentillä poikkeuksellisen paljon valtaa ja mutta se valta, sitä on joka tapauksessa, mutta jotta se valta oikeasti realisoituisi, se edellyttää, että saa edustajan huoneeseen presidentin puolue ja sitten senaattiin, eli kokonaisuutena kongressiin, mielellään selkeän enemmistö. Vaikka presidentillä ei tätä enemmistöä olisi, silti hänellä on tällaista valtaa, joka katsotaan tämmöiseksi säädösvallaksi. Hän voi antaa presidentin ikään kuin tämmöisiä ohjeita. Tästä ollaan montaa mieltä, onko tämä oikein, kuinka pitkälle presidentti voi sanoa antaa näitä hallinnollisia ohjeita. Hän antaa ne pääasiassa kirjallisesti, mutta hän voi myöskin antaa niitä suullisesti. Joka tapauksessa tätä ongelmaa ei yleensä ole siinä alussa kahden ensimmäisen vuoden ajan, kun presidentti on vallassa. Hänellä hyvin usein on silloin koko kongressi sitten vallassansa. Mutta sitten yleensä, kun tulee ne kaksi viimeistä vuotta, tai yksihän se viimeinen vuosi voi olla, mutta kaksi päättävää vuotta ennen kuin hänen aikansa päättyy presidenttinä tai ensimmäinen kausi, niin silloin hän usein on tilanteessa, jossa hänellä ei sitä valtaa ole, joko niin, ettei kongressissa ylipäänsä enemmistöä tai sitten jommassa kummasta hänellä ei ole sitä enemmistöä. Yleensä niin Yhdysvalloissa kuin kaikkialla, niin politiikassa, ideologioissa, uskonnoissa, kaikissa on yleensä selkeästi ero asian siinä, mikä on ideaali, mitä idealismia esitetään ja sitten sitä arkipäivän todellisuutta. Ja yleensä mitä jyrkempi on ideologia, yleensä sen kaukanempana on sitten se toteutettu todellisuus. Paitsi jos sitten se ideologia saa selkeän vallan ilman, että siinä sitten tapahtuu mitään. Jos se ideologia on jo niin, sanotaanko joku tämmöinen kommunismi tai fasisti tai rasismi tai mikä tahansa sellainen ideologia, natsismi, joka on täysin totalitääri. Mutta jos puhutaan ideologioista, jotka ovat kuitenkin noudattavat tämmöisiä demokraattisen periaatteita ja eivät yritä olla diktatuurisia, vaan hyväksyvät tämmöisen päätöksenteon, että se on kompromisseja tai joka tapauksessa siinä yritetään ottaa huomioon eri ryhmien etu. Sen takiahan tämä maailma on aika kauheata, että meillä on paljon ideologioita, jotka päästäkseen valtaan esiintyvät hyvin välillä maltillisesti, jopa tapauksessa sovittelevasti, joka tapauksessa sillä lailla, että he lupaavat kaikille hyvää. Näinhän uskonnoissakin on ja sekä maallisessa vallassa, mutta sitten kun päästään valtaan, niin tuon syntyy helposti tällainen uskonnollinen eliitti ja maallinen eliitti, ja tämä eliitti rupeaa elämään omaa maailmansa, ja sen kiinnostuksen kohteet on lähinnä oman vallan
pönkittäminen ja oman hyvinvoinnin kasvattaminen, tai siis taloudellisen etujen, usein eliitti ei voi hyvin. He yleensä jännittävät ja ovat peloissaan, jotta jos he menettäisivät valtansa. Ja Yhdysvalloissa esimerkiksi on kanssa ollut näin, että sekä republikaaneilla että demokraateilla on ollut hienoja, kauniita puheita ja kauniita lupauksia, kauniita asioita, mitä he ovat yleensä sitten luvanneet ja sillä saaneet kannattajansa innostumaan. Ja sitten kun on menty valtaan, niin välillä on aika kauas menty siitä, mitä on luvattu, ja sitten on aina syytetty, että vastapuolesta se johtuu vaan siitä, ettei asiat menekään niin kuin hyvin kuin mitä luvattiin. Ronald Reagan oli yksi merkittävä poikkeus Yhdysvaltain historiassa. Hän olikin näyttelijä, jotenka hän, niin kuin hän itse sanoi, häntä pidettiin A-luokan näyttelijänä, mutta hän siirtyi republikaaniin, koska siihenkin aikaan näyttelijöiden siellä Hollywoodissa täytyy olla demokraattia. Silloin ei ollut uraa mahdollista rakentaa, jos oli republikaani. Ja niinhän se sitten kävi myöskin Donald Trumpin uralle, että se jäi sitten se näyttelijäura. Clint Eastwood on niitä harvoja, joka on jollain lailla konservatiivi tai republikaanin päin. Ja siitä huolimatta hän on päässyt ja pysynyt pinnalla, mutta hänellä on ollut kovasti vastustusta ja vaikeuksia hänen urallaan juuri tämän takia. Mutta Ronald Reagan tosiaan, siinä hän lupasi, että talous saadaan kuntoon ja kaikkia sellaisia asioita, jotka kuulostaa hyvältä. Tietysti hänen vastustajansakin lupasivat omia hyviä asioita. Ja kun Ronald Reaganista sitten tuli presidentti, niin Suomessakin puhuttiin tosiaan B-luokan näyttelijästä ja mitä ilkeämpin sana käänteen. Ja kaikki näytti siltä, että se tosiaan onnistuu, että Reaganista tehtiin naisjuttuja, mitä tahansa juttuja, jotka oli aika kaukana loppujen todellisuudesta, mutta sillähän ei ole mitään merkitystä politiikassa. Todellisuus, intohimot ja kuvitelmat ja tavoitteet sääntelevät sitä, mikä on todellisuutta. Ei todellisuutta olekaan todellisuus, vaan se todellisuus, mitä halutaan nähdä, jotta saadaan ihmisiä antamaan äänensä ja innostumaan asioista, koska harvoinhan politiikassa mitään sellaista hienoa on tapahtumassa, josta kaikki voisivat ratkiriemuun ryhtyä. Koska poliitikot usein joutuvat syömään sanansa sitten tosiaan, kun tulee vallan aika, jos se sinne koskaan pääsevätkään. Ronald Reaganin kohdalla vaikutti ensin, että kun hän teki valtavan tällaisen, niin kuin yleensä republikaanit tekee, eli hän leikkasi veroja hyvin paljon ja sanottiin, että siitä tulee kaaos ja valtio tekee konkurssin ja valtion velasta puhuttiin ja sitten nythän ei ole puhuttu mistään Yhdysvaltain ongelmiin, niin kuin siellä ei nyt olisikaan mitään ongelmia, mutta heti kun republikaani presidentti on, niin silloinhan kaikki ongelmat tuodaan kyllä ainakin Suomessa esille. Ja tietysti republikaanien vastapuolella eli demokraattien puolella varmasti ei yhtään epäkohtaa jätetä niin kuin mainitsematta. Ja näytti sillä tosiaan, että talous voisi kaatuakin ja monenlaista. Mutta niin siinä kävi, että alla vuodessa alkoi Reaganin talouspolitiikka purra. Hän oli siis henkilö, joka oli hyvin käytännönläheinen ja hän onnistui valitsemaan alaisiksiin ja yhteistyökumppanikseen henkilöitä, jotka olivat hyvin päteviä. Hänellä oli hyvä ihmistuntemus. Ja hän antoi sen vaikuttaa päätöksentekoon. Eli hän oli mukana kaikissa asioissa, mutta hän kuunteli näitä neuvonantajiaan ja onnistui todellakin hyvin. Ja tilannehan oli sitten, että Ronald Reagan tosiaan toteutti
onnistui, se oli poikkeuksellista, toteuttamaan näitä lupauksia. Ja sitten myöhemmin häntä, kun on ollut äänestyksiä, että kuka on Yhdysvaltain kaikkien aikojen paras presidentti, niin Ronald Reagan on jo monta kertaa näitä äänestyksiä voittanut. Ja hän on kansahuulissa oikein pätevä ja arvostettu, niin republikaaneissa tietysti, mutta myöskin demokraateissa monet kaipaavat Reaganin aikaa, siitä puhutaan, sanotaanko, hyvin positiiviseen sävyyn. Ja kun Reagan päätti tämän ensimmäisen kautensa, Ronald Reagan sanoikin, että hän puhui siis Yhdysvaltain kansalle ja sanoi, että hänellä on vain yksi sanoma teille. Miettikää sitä, että ennen kuin minä tulin, valitsitte minut presidentiksi, ja sitten nyt, kun mä olen ensimmäistä 4 vuotta ollut presidenttinä, niin miettikää vain yhtä asiaa, onko teidän asianne nyt paremmin kuin silloin 4 vuotta sitten, kun minä aloitin. Ja kansan vastaus oli selkeä. Ronald Reagan valittiin myöskin toiselle kaudelle, ja hän jatkoi sitä omaa, tai tätä talouspolitiikkaa, Reaganilaista tai republikaanien silloin tästä talouspolitiikkaa, ja teki monia sellaisia merkittäviä uudistuksia yhteiskunnassa, mutta ei puhuta nyt niistä sen enempää. Mutta sitten sen jälkeen sitten politiikka, nämä seuraavat henkilöt on olleet aina sitten jotenkin politiikassa nimenomaan jo hyvin varhain mukana olevia henkilöitä, ja heillä on ollut sitten Clintonit, Obamat, Bidenit ja muut, niin heillä on tämmöinen pitkä poliittinen ura, ja he ovat hyvin pitkälti CIA:n kouluttamia. Esimerkiksi Bushit vanhempi oli CIA:n johtaja, ja nuorempi oli myöskin CIA:n kouluttama. Eli CIA:n kautta ja sitä kautta heillä oli siis tähän turvallisuusorganisaatioon keskeinen side, ja tällä turvallisuusorganisaatiolla, ja nykyisin siellä on siis tämmöinen koko valtakunnallinen vielä uusi organisaatio, mutta joka tapauksessa niillä on siteet sitten niihin, jotka ovat vaikutusvaltaisia. Amerikassa se raha on vanhastaan ollut se vallan, joka vallan määrittää. Eli amerikkalaisissa, kun siellä ennen ruvettiin seurustelemaankin, niin ensimmäisenä kysytään, että paljon muuten tienaat, että katsoo, että kenen kanssa kannattaa ruveta seurustelemaan. Näin ei kaikki tee, mutta tämä on hyvin yleinen näissä rikkaiden alueilla, jotka siis on demokraattien hallussa pääasiassa kaikki, siis nämä asutuskeskukset, isot kaupungit. Mutta nyt sitten on kehitys ollut sellainen, että silloin kun oli sitten Clintonit ja Obamat, Obaman aikana varsinkin alkoi se, että niin kuin Robert F. Kennedy Jr. sanoi, että tämä epädemokraattiselle puolueelle, niin Obama myi epädemokraattisen tai puolueen demokraattisen puolueen ja loi siitä epädemokraattisen puolueen, koska hän myi lääketeollisuudelle tuon puolueen, niin että ideologiaksi tuli tämä lääketeollisuuden pönkittäminen. Samoin siellä on sitten aseteollisuus ja muut nämä rikkaat oligarkit, niin kuin hän sanoi, että koska hän uskalsi kritisoida tätä järjestelmää, mihin se epädemokraattinen puolue oli tullut, eli epädemokraattiseksi, niin hänelle ei annettu edes mahdollisuutta oikeasti olla tämän demokraattisen puolueen presidenttiehdokas. No, ei mennä nyt siihen, me tästä olen puhuttu, ja se Robert F. Kennedy Jr., että Amerikka terveeksi jälleen. Ohjelma on mielenkiintoinen, kiehtova, ja siinä on selkeä konsepti, mitä näillä demokraateilla ei mitään sellaista ole. Ja nyt sitten niin meillä on tässä tilanne, että Trump valittiin siis presidentiksi aikanaan, niin
siihen vaikutti tämmöinen ruohonjuuritasoinen T-kutsuliike keskeisesti, joka oli tämmöinen liike, joka kapinoi sitä, että harvaan valtaa, että pieni porukka tekee päätökset ja tavallisen pienen ihmisen asema ei ole Yhdysvalloissa oikeastaan paljon parantunut. Köyhät ovat vaan köyhtyneet ja sehän voimistui nyt Bidenin ja Harrisen vallan aikana erityisen paljon. Ja he löysivät sitten, he etsivät ehdokasta, jota he voisivat tukea, ja he löysivät sitten Donald Trumpista sellaisen, että hän olisi riittävän itsenäinen, riittävästi taloudellisia voimavaroja, koska presidentiksi Yhdysvalloissa ei oikein voi mennä tai pyrkiäkään, eikä ainakaan olla uskottava, jos ei ole paljon rahaa takana, koska se kampanjointi vaatii paljon rahaa, paljon mainoksia ja kaikkea sellaista. Ja tilanne oli se, että Donald Trump joutui ihan mahdottomaan tilanteeseen. Kukaan ei uskonut, että hän yleensä edes presidenttiehdokkaaksi pääsee, tai ainakaan siis tuntunut kukaan uskovan. Media pilkkasi häntä ja kaikista pilkkauksista huolimatta hän sitten kuitenkin pääsi presidenttiehdokkaaksi. Ja sitten hän teki selkeän ohjelman, mitä hän aikoo tehdä, jos hänestä tulee presidentti. Ja kaikkien hämmästykseksi, tai ainakin niiden hämmästykseksi, jotka eivät voineet kuvitellakaan, että hänestä voisi tulla presidentti, ja hänestä tuli presidentti. Ja sitten kun hän oli 4 vuotta presidenttinä, hän lienee niitä harvoja yleensä koko maailmassa, että joku tekee ohjelman ja toteuttaa sen. Ja hän toteutti sen vaalilupauksensa, muuri jäi kesken, mutta lähes kaikki muut asiat hän toteutti. Se on erittäin poikkeuksellista. Ja hän kykeni sitä toteuttamaan, vaikka häntä vastustettiin, pilkattiin, herjattiin, mitä tahansa, niin myöskin tällä puoliskolla, jossa hänellä ei ollut enemmistöä. Eli ne 2., 3. ja 4. vuosi siellä presidenttiaikana. Hän onnistui kuitenkin toteuttamaan. Hän sai aikaan lupauksen, että uusia sotia ei aloiteta ja nämä ulkosuhteet saadaan kuntoon, Kiinaa saadaan hillittyä, sitä Kiinan valtaa ja kauppataseen vajastakin sen verran, että amerikkalaiset tuotteet päästiin, eli hän voitti tämän kauppasodan, josta puhuttiin. Ja hän sai monia hienoja sopimuksia ja tällä lailla. Sitten tuli tämä korona ja siinä oli tietysti sitten aika iskeä, koska se oli hänen kannatuksensa oli poikkeuksen suuri, mutta tämän koronan aikana, koska siinä jouduttiin sitten, oli ristiriitaa ja talous rupesi laskemaan, ja tuli siitä sitten sellaisia ikäviä asioita. Mutta sitten hän jäi siis vain noin 40 000 äänen, melkein 170 miljoonasta äänestä hän siis sai niin paljon, enemmän kuin kukaan istuva presidentti on koskaan ääniä saanut. Ja hän jäi lopulta niin noin, kun 12 osavaltiosta ja 40 000 äänen päähän, niin kuin 20 000 vähän päälle olisi saanut kummassakin enemmän, niin hänestä olisi tullut presidentti, hän olisi jatkanut presidenttinä. Eli hän jäi noin 40 000 äänen päähän. Ja nyt on siis todettu, että siinä on ihan selkeitä juttuja, jos niitä olisi ne tullut esille, niin hänellä ei olisi ollut mitään hätää voittaa vaaleja. Hunter Bidenin tietokone, joka kiellettiin ja annettiin CIAan, monia entisiä johtajia, monia merkki tämmöisiä tärkeitä turvallisuusviranomaisia, antoi ymmärtää ja agentteja, oli 53 nimeä, että se on vaan Venäjän disinformaatiota, koko kovalevy ei ole olemassakaan. No, siitä oli otettu kopio, jotenka se paljastui, että se on olemassa, mutta se tuli vasta vaalien jälkeen esille ja paljastui, ja FBI:kin on myöntänyt, että se on olemassa.
se, että siellä oli siis tätä pedofiilikuvia Hunter Bidenin ja että siellä oli muuta materiaalia, joka oli raskauttavaa, myöskin raskauttavasti viittasi Joe Bideniin, hänen isänsä. Ja siitä sitten aikanaan nyt sitten edustajan huone on tehnyt siitä selvitystyön, jossa on, taitaa olla yli 20 000 sivua. Ja siinä on aika voimakkaat todisteet Hunter Biden ja hänen isäänsä ja koko tätä suurempaa 7 hengen, puhutaan tästä Bidenin valtamafiasta ja rikosperheestä ja mistä kaikesta siellä on kytköksiä lahjonnan ottamiseen, sitten myöskin ihmiskauppaan, kaikenlaista siis, jos katsoitte sen komitean, jota siis Suomessa ei näytetty, mutta jos te sieltä katsoitte, se oli sekä demokraatit ja republikaanit olivat siinä komiteassa esillä, niin kyllähän sen raportit aika akuuttavia ja vaikka ikäviä, ikävän kuvan antoi Bidenista. Joka tapauksessa niin kansan syviin riveihin ei se ollut kysymys vaan Bidenin iästä, vaan ylipäänsä ihmiset alkoivat jo epäillä ja kyllästyä siihen, mitä Bidenista puhuttiin. Ja sitten myöskin, kun heillä on ollut paljon pahempi olla nyt tämän 4 vuoden ajan, niin se ihmiset silloin äänestävät niin sanotusti jaloillaan. No sitten Biden jäi pois ja tilalle laitettiin Harris, jota Obamakin ja Clintonitkin epäili ja Pelosikin, koska he tietävät, että Harris on tämmöinen ääriradikaali, kuinka hänestä nyt yhtäkkiä saataisiin tämmöinen vähemmän radikaali, jotenkin tämmöinen koko kansan presidentti tai mitä siinä sitten yritettäisiinkin luoda. Ja tilanne on se, että Harris ei saanut Obamaa nyt vasta vähän aikaa sitten. Obama lähti liikkeelle, Clintonitkin on jotain yrittäneet tehdä, mutta hyvin vastenmielisesti, koska todellakaan Harrisilla ei, hänellä ajatukset ovat niin ääriradikaaleja, että jos, ja sen takia hän on välttänyt kaikkia haastatteluja, vieläkään hän ei ole pitänyt yhtä normaalia tämmöistä lehdistötiedotustilaisuudesta, jossa hänelle saisi tehdä kiperiä kysymyksiä tai näin poispäin. Hän ei ole semmoista koko aikana, oikeastaan taida olla koko poliittisen uran aikana käynyt lävitse. Hän on vältellyt sellaista. Ja hän on nyt pitänyt ja puhunut vain sellaisissa, missä selvästikin hänellä on tiedossa ollut jo kysymykset, joka tapauksessa hänelle myötämielisissä tahoissa. Ja nyt se oli se pieni skandaali, kun nähtiin, että siellä 60 minuuttia, joka on semmoinen tunnettu tämän demokraattisen puolueen myötämielisten tahojen pitämä ohjelma, jossa oli Sanna Marinkin haastateltavana. Ja ylipäänsä siellä haastatellaan pääasiassa tällaisia, jotka nyt ovat tätä kulttuurimarksilaisuutta viemässä eteenpäin, tai sitten siellä voi olla jotain, mutta sitten nämä taas joutuvat aika hankalaan asemaan, kun sitä heitä sitten tentataan, jos ovat jollain lailla konservatiiveja. Mutta että se paljastui, että tämä kysymykset ja tämän Harrisin vastaukset, niin että siinä on leikattu välissä. Sen niin kuin näkee, kun katsoo niitä kuvia. Ammattilaiset heti sen näkivät. Eli toisin sanoen Harris ei edes, vaikka hänellä on se vastaus siellä valmiina, niin hän ei onnistu saamaan sitä riittävän uskottavaksi, jotenka se on nauhoitettu jokainen uudelleen, jossa hän ei tarvitse jännittää, vaan otetaan niin monta kertaa, että varmaan onnistuu. Ja näin ollen hän sitä selvisi, mutta se, ettei hän oikeastaan siinä mitään sitten käytännössä edes, hän ei niin kuin vastaa monestikaan ollenkaan kysymyksiin, mitä häneltä kysytään. No sitten tämä huoli on tullut niin suureksi, kun nämä African Americans, joita ennen sanottiin mustiksi, niin nämä nuoremmat miehet ja myöskin kuitenkin merkittävässä määrin myöskin naiset
ovat kääntyneetkin Trumpin ja republikaanien kannattajaksi, samoin latinoissa on. Ja nämä on nyt siellä vaan kieliosavaltiossa, on näitä, paljon näitä mustia ja suhteellisen nuoriakin ihmisiä, mutta joka tapauksessa mustia. Jotenka tästä on tulossa niin kuin hyvin ratkaiseva tekijä. Ja sen takia sitten hädissään Obamakin lähti puhumaan Harrisin puolesta, mutta hän valitsi, Obama on jo aika, näytti aika huonokuntoiselta, että hän ei ole ollenkaan semmoisessa vireessä, kun hän joskus on ollut. Hän on jo vanhempi mies, mutta hänellä ei ole niin kuin semmoista virettäkään oikein. Ja hän sitten erehtyi tekemään sen, minkä Bidenkin teki, eli hän vaati, että mustien on äänestettävä hän Harrisia sen takia, että pitää äänestää tätä demokraattista puoluetta, ettei niillä ole niinku vaihtoehtoa. Ja tämä moitti näitä mustia nuoria ja äänestäjiä ja yleensä mustia, niin he kokivat siitä, että heidän on äänestettävä Harrisia ja että jos he äänestää Trumpia, niin se on hirvittävin väärin tekevät siinä ja näin poispäin. Että tavallaan nämä monet mustat koki, että hän haukkui näitä mustia tai afrikan-amerikanlaisia ja yritti sillä tavalla väkisin kieltää heitä itsenäisen päätöksenteon, että heidän on pakko äänestää näitä epädemokraatteja, koska aikaisemminkin ovat äänestäneet. Ja kaikesta päättäen tilanne on kääntynyt sitten päälailleen, eli yhä useampi African American musta on kääntynytkin Trumpin äänestäjäksi. Ja se, mikä Trumpissa on tosiaan poikkeuksellista, hänellä ei ole poikkeusta, kyllä hänellä varmasti on jotain naisjuttuja ollut ja jotain sellaisia, niin kuin jollain Bill Clintonilla ja muualla Obamallakin on omat juttunsa, mutta ei mennä nyt niihin. Bidenillahan on paljon naisjuttuja ja häntä on syyttäneet monet naiset ahdistelusta ja kaikenlaisista asioista, mutta ei mennä siihenkään. Mutta joka tapauksessa Trumpin kohdalla ei ole siis mitään todistettu, että hänellä olisi ollut näitä juttuja, mitä hänestä syytetään, niin niihin ei ole mitään todisteita. Häntä ei ole voitu niistä laittaa sikäli tilille, koska nämä syytökset, esimerkiksi tämä viimeinen, että kun hän on Melania Trumpin kanssa, että hänellä olisi ollut suhde tai jossain vaiheessa johonkin tällaiseen tunnettuun, mikä se nyt sitten on, tämmöiseen seurapiiri naiseen, josta sitten on sanottu, että hän joku, että kuulostaa hienolta, niin joku porno nainen. Niin, mutta kun siinäkin on niin epätoivonen se tilanne näiden kannalta, että tämä nainen ei pysty sanomaan, koska hänellä olisi ollut seksisuhde Donald Trumpin kanssa. Hän puhuu, että joskus 90-luvulla, mutta eihän siinä ole mitään järkeä, että ei voi sanoa edes vuotta, kuukautta, päivää, edes kellonaikaa, tapahtumapaikkaa, ei mitään. Voitteko kuvitella, että mikään tällainen menisi läpi itse Suomessakaan. Ja sehän enää ainut todistajanainen, jollekaan hän olisi kertonut, ei pysty sanomaan myöskään, edes vuottakaan. Niin armeijassakin laulettiin, että ei vuottakaan kestä homma tämä. Mutta nyt siis nämä on kaikki hyvin ilmassa, mitään todisteita siis ei ole, muuta kuin tämän naisen sana ja sitten tämän toisen naisen sana myöskin. Mutta se on selvää, että he kiristivät Donald Trumpia, koska Donald Trump tietysti joutui lähtemään maksamaan hänelle vaitiolovelvollisuutta, koska se on niin kiusallinen tämmöinen syytös ja sen vääräksi todistaminen vaatii pitkiä oikeuskäsittelyjä ja on hankalia, eikä niiden aikana voi mitään vaalikampanjaa normaalisti käydä. Nyt Donald Trump on käynyt vaalikampanjan kaikkien mahdollisten hyökkäysten syytösten alla, ja normaalisti kukaan ei semmoisessa jaksaisi tai pärjäisi, vaan astuisi syrjään ihan jo
jo ihan inhimillisistäkin syistä. Ja lisäksi Donald Trump on nyt siis jo mahdollisesti 3 kertaa yritetty murhata. Ja ensimmäinen oli jo hyvin vakava yritys. Niin kaikki normaalit merkit oli siinä, että ihminen antaisi periksi. Mutta Donald Trumpin hyvä puoli on se, että hän on hyvin praktillinen ja hän on hyvin niin kuin periksi antamaton, kun hän jonkun projektin ottaa. Nyt hän on esittänyt ihan selkeitä ratkaisuja näihin ongelmiin ja alkaa olla, että yhä useampi on sitä mieltä, että ne olisi varmaan toimivia, koska ne jo toimi silloin hänen ensimmäisellä kaudellaan ja nyt hänellä on paljon, sanotaanko, parempi hallinto panna peliin. Sitä nämä epädemokraatit, demokraattisen puolueenkin ihmiset, päättäjät, vaikutusvaltaiset ihmiset sanovat, että se on todella vaarallista, että nyt Donald Trump voi toteuttaa ja menestyä näissä asioissa ja saada ihmisten tuen ennennäkemättömäksi. Ja siinä on se vaara, että Vanceista tulee sitten seuraava presidentti nuoresta miehestä, joka osaa esiintyä, joka on vaikeampaa häntä mollata. Tietysti on yritetty, mutta Vance on ollut kaikkien näiden epädemokraattisen puolueen hallitsemien medioidenkin edessä pääsääntöisesti, ja kaikkialla hän on pärjännyt hyvin. Ei hänellä ollut mitään ongelmaa, hän on hyvin sanavalmis, taitava keskustelija, ja hänellä on niin kuin selkeät käsitykset asioista ja kyky hyvin perustella. Ja tilanne on nyt sitten se, että tämä tilanne on aika epätoivoinen tälle epädemokraattiselle puolueelle, Harrisin kannattajille. Ja nyt sitten Harris epätoivossaan on antanut haastatteluja, koska kaikki on pantava peliin, kun kaikki näyttää nyt kaatuvan. Ja sitten hän on ruvennut niin kuin kosiskelemaan, jos olette katsoneet, siellä on tärkeät videotodisteet minulle niitä haastatteluja, joitakin, joita hän nyt ihan viime aikoina on antanut. Ja hän on ollut näiden African American hänelle myötämielisten siis kanavien kuultavana. Ja tilanne on se, että hän tosiaan ruvennut nyt lupaamaan näille tämmöistä 5-portaista ohjelmaa näille African American eli mustille, jolla hän kalastelee heidän ääniään. Mutta nämä mustat aika lailla läkevät sen läpi. Ja tähän kuuluu yhtenä kohtana sen, että kun hän itse junaili niin, että African American mustia, silloin hän esiintyi intialaistaustaisena joka tapauksessa, hän hommasi näille African Americans pitkiä vankilatuomioita hyvin pienistäkin rikkeistä. Muun muassa marihuana on semmoinen, jota enemmänkin nämä tracks, nämä mustat käyttävät kuin valkoiset. Ja seurauksena on se, että sitten hänkin oli ajamassa näille pitempiä vankilatuomio kuin valkoisille. Niin nyt sitten hän esittää tällaista, että hän vapauttaisi marihuanan käytön, eli että niin kuin tällä tavalla, että se on niin kuin rasistista, siis hän ei ajaisi vain pienempiä tuomioita, vaan ajaisi niin, ettei tulisi tuomioita ollenkaan. No miten ihmeessä poliisit ja järjestelmä voisi nyt sitten tehdä niin, että jos joku käyttää heroiinia, niin hän saa siitä pitkän vankilatuomion, mutta jos joku käyttää marihuanaa, niin ei saa minkäänlaista tuomiota. No sehän vaan johtaa siihen, että myöskin valkoiset rupesi käyttämään marihuanaa ja se marihuanan tuotanto tai kysyntä nousisi pilviin ja tulisi kauhean, vielä pahempi huumeongelma kuin koskaan Yhdysvalloissa, se karkaisi ihan käsistä. Mutta tällaista hän nyt sitten esittää. Ja sitten siihen liittyi tämmöinen muka laina, jota ei tarvitse maksaa takaisin, eli ison määrän rahaa, sitä hän nyt vaihtelevasti puhuu, että mikä se summa olisi. Mutta se sopisi varmaan, että sillä saisi niitä marihuanaa ostettua ison määrän ja siinä se sitten olisi mennyt. Ja kun tuo Harris, että yhtään näistä 5 kohdasta, mitä hän esittää, hän ei saisi missään tapauksessa kongressissa, ei edustajahuoneessa eikä senaatissa läpi.
niin sen takia hän on helppo esittää jotakin aivan älytöntä. Ja siinä hän paljastaa oman ääriradikaalisuutensa, että tosiaan lähettää siitä, että, ja myöskin rasismin, jos siis valkoihoisten käyttämä huume, jota he yleensä käyttävät, heroiini, niin jos, ja tietysti siellä on jo muitakin, että, mutta sanotaan näin vanhasta Amerikassa, että heroini on valkoisten huume ja marihuana on sitten mustan väestön, eli African American. Se ei tietysti ihan kirjaimellisesti näin ole, mutta tällainen ajattelu on. Mutta sehän on sitten aika rasistisia, että valkoisia pannaan vankilaan siitä, että he käyttävät sitä huumetta, mikä on heidän tyypillistä käyttää, ja sitten taas mustat välttäisivät vankilatuomion. No tietysti jokainen ymmärtää, että sitten sitä marihuanaa ruvettaisiin käyttämään, ja sehän leviäisi, ja koko Amerikka joutuisi ihan täyteen kaaokseen, kun huumeita voisi käyttää vapaasti, ilman mitään seuraamuksia. Ja jokainen tietää, että tämä on älytön juttu, ei se mene, ei siinä niin kuin ole mitään hyvää. Eli nyt se joutuu Harris paljastamaan omean ääriradikaalisuutensa yrittäessään kalastella näitä African American eli mustien ääniä. Mutta sitten kun häntä näissä on haastateltu, niin ei hän vastaa ollenkaan. Hän yleensä lähtee vaan Trumpia haukkumaan, varoittamaan Trumpista ilman, että hänellä on mitään konkretiaa, itse asiassa sanottavaa Trumpista, Trumpin ohjelmista. Ja hänellä ei ole itsellä mitään konkretiaa, miten tosiaan näitä Amerikan ongelmia ratkaistaan. Jopa niin, että nämä toimittajatkin siinä vähän joutuu hämmennyksiin, kun sanotaan, että miten hän, niin kun syytös on se, että hänellä on 4 vuotta aikaa siellä Bidenin hallinnossa toteuttaa näitä hienoja asioita, niin hän ei niin kuin vastaa siihen kysymykseen, ja sitten häneltä kysytään, että mikä sitten muuttuisi, kun tämä Bidenin hallinnon, jos olisi Harrisin hallinto. Koska nyt tämä Bidenin Harrisin hallinto on todettu, että amerikkalaiset on tyytymättömiä. 70% amerikkalaisista on tähän Yhdysvaltain nykymenoon tyytymättömiä, ja hyvin vähän loppujen lopuksi siihen oikeasti tyytyväisiä. Niin miten sitten tämä Harrisin poikkeus tästä Bidenin? Niin se on aika erikoista, että hän ei osaa sanoa, hän vaan rupeaa selittämään, kuinka he on tehnyt ihan hyviä päätöksiä ja näin poispäin. Mutta hän ei kerta kaikkiaan kykene tekemään pesäeroa tähän epäsuosittuun hallintoon. Eli hän selvästikin jatkaisi sitä epäsuosittua hallintoa. Se johtuu tietysti siitä, että hän tällä tavalla petaa itselleen sitten Obaman ja Clintoneiden ja Pelosin ja näiden takana olevien isojen merkittävien rikkaiden ja muiden vaikutusvaltaisten demokraattien tukea. Sitä hän hakee. Mutta tällainen tilanne nyt on, ja tässä on se vaara, että vaikka Suomen media ei näistä kertoisikaan, niin on se, että Harris rupeaa lipsauttamaan vielä näitä äärijyrkkiä kantoja, jonka seurauksena väki rupeaa kääntymään enemmän ja enemmän sinne Trumpin leiriin. Koska Trump on pragmaattinen, hän on käytännön siis se, tosiaan siellä on kaiken maailman haihattelua republikaaneissa niin kuin demokraateissakin, mutta Trump pyrkii ja on koko elämänsä ollut tämmöinen vähän käytännönläheinen. Ja sen takia se on se hänen voimansa. Ja se, että hänen persoonansa ärsyttää ja on tämmöinen, että hän ei niin kuin rupea heikkoa näyttelemään tai jotain. Trump ei näyttele. Hän on se oma itsensä. Ja siihen omaan itsensä kuuluu tämmöinen vähän shown vetäminen, jota monikaan ei Suomessa eikä ylipäänsä ymmärrä, että Amerikassa on vähän tämmöistä show business. Ja sen takia hän vetää ja vetoo ihmisiä, jotka ovat
innostuneita ja haltioissaan hänen ympärillään. Hän on siis hyvin karismaattinen henkilö, eikä sitä yli eikä ympäri pääse. Mutta nyt se, että on karismaattinen puhuja, niitä kyllä löytyy. Obamakin oli aika hyvin semmoinen hyvä puhumaan. Mutta Obama ei osannut tehdä mitään käytännössä. Hänen aikanaansa ei oikeastaan hän saavuttanut mitään. Rauhan palkinnonkin hän sai Nobelin ennen kuin hän virkaansa edes oli kerennyt kunnolla aloittaa. Ja hänen aikanaan oli enemmän konfliktia ja sotia kuin monen muun Yhdysvaltain presidentin aikana. Ja mitään hän ei oikeastaan saanut aikaiseksi. Siellä Syyriassakin hän veti punaisia viivoja, että kun tuo ylitetään, niin sitten Yhdysvallat puuttuu. Hän ei koskaan puuttunut ja sitten se johti kauheisiin ihmishenkien menetyksiin ja Venäjän vaikutusvallan kasvuun siellä ja myöskin Kiinan ja niin poispäin. Bidenhan yleisesti pidetään ihan Kiinan miehenä, eli hänen poikansa on saanut ihan todistetusti, oliko se nyt 100 000 dollaria esimerkiksi Kiinan kommunistisen puolueen tämän tiedustelun edustajalta. Se tiedetään varmasti. Ja miksi jollekin Hunter Bidenille ei ole mitään kouluja käyty, jolla ei ole minkäänlaista asiantuntemusta missään, joka on siis pedofiilista ja nyt kiinni, joka on huumeiden käyttäjä ja kaikkea sellaista, niin miksi ihmeessä tämmöiselle annettaisiin Kiinan tiedustelupalvelus? Kyllä sen tietysti isää siinä on tarkoitus. Ja kun osa näistä lahjusrahoista on tullut Bidenin isän osoitteeseenkin, niin vaikea sen ton isän sanoa, että tuli vaan rahoa, enkä tiedä mistä. Ja tällä Bidenilla oli siis 100 tällä perheellä tämmöistä pöytälaatikkofirmaa, jotka ei tuottanut mitään, mutta otti rahaa vastaan. Eivätkä ne ole mitään semmoisia hyväntekeväisyysjärjestöjä, vaan ihan heidän omia tällaisia firmoja. Mutta joka tapauksessa nyt se Bidenin tarina on sillä lailla ohi, että Biden ei nyt sitten enää ole pyrkimässä presidentiksi, mutta huomaatteko, vaikka hän nytkin sekoilee edelleen, niin mitään siitä ei puhuta. Mutta sitten tuo on mielenkiintoinen, että sieltä Valkoisen talosta on vuotanut kaksi, on moniakin juttuja, mutta kaksi hyvin merkittävää. Toinen on se, että Harrisin henkilökunnasta 92% on irtisanoutunut tai irtisanottu, ja he kertovat kauheita tarinaa, miten Harris saa itku- ja raivokohtauksia, miten hän on kykenemätön tekemään päätöksiä, miten teennäinen hän on ja miten julma johtaja hän on. Hyvin samoja, mitä Sanna Marinistakin nyt puhutaan, mutta tämä monenkertaiseen potenssi. Ja että he tosiaan niin kuin naurulla pyrkii peittämään sen, ettei hän osaa vastata kysymyksiin. Ja nyt kun hän on yrittänyt välttää sitä naurua, niin hän näyttää entistä teennäisemmällä, yrittää matkia African American eli mustien tämmöistä aksenttia, jotta hän olisi heille niin kuin suositumpi tai että se miellyttäisi näitä African Americanlaisia. Mutta tämän lisäksi sieltä Valkoisesta talosta on tullut, siis nämä tiedot tulevat siis demokraattisen puolueen omilta henkilöiltä. Ja siellä on ollut tämmöinen vuoto, että kun se huume, jota sitten sieltä yhtäkkiä nämä löysivät ja sitten se piti tutkia, mutta se tutkimukset keskeytettiin, että kun ei pystytä mukaan selvittämään, vaikka Valkoinen talo on niin vartioitu paikka, että sinne nyt jotakin huumetta joku saa laitettua tai tuotua sisälle, niin se on kyllä aika vaikea. Sitä pohdittiin, että onko se Hunter Bidenin, joka on tunnettu huumeiden käyttäjä. Mutta tämän whistleblowerin, eli jonkun henkilökuntaan kuuluvan, kertomus oli, että siinä tutkimuksessa todettiin, että se kuului Harrisille. Tämä Harris käyttäisi huumeita. No, se ei Amerikassa tietysti ole mikään mahdoton asia, mutta ei se nyt ainakaan mikään meriitti ole jollekin mahdolliselle presidentille, jos hän näin tekisi. Trumpin kohdallahan on niin hankalaa, kun hän on ihan raitis ihminen. Hän ei käytä alkoholia
Ja kyllä syö, nyt on isoja juttuja, että kun hän syö näitä hampurilaisia ja muita, niin sitten se on, hän on erityisen paha ihminen ja epäterveellistä semmoista ja kaikkea sellaista yritetty nyt sitten tuoda esille. Mutta että tässä tämä homma on. Eli Trumpin vahvuus on se, että hänellä on, osoittaa, että hän on 4 vuotta ollut jo presidenttinä. Harrisilla on osoittaa, että hän on ollut 4 vuotta varapresidenttinä. Trumpilla presidenttinä hän sai, toteutti lähes kaikki vaalilupauksensa ja pystyi hoitamaan sen viran ihan hyvin. Taas Harris, jolla ei ole yhtään osoitusta, että hän olisi hoitanut sitä varapresidentin tehtävää mitenkään hyvin, sen kuvasi siitä, että hän on kaikkien aikojen Yhdysvallan epäsuosituin varapresidentti ollut, kun hän oli varapresidenttinä ollut ollessaan. Edelleenkin hän on, mutta nyt se tietysti on poliittisista syistä se asetelma muuttunut jonkun verran. Mutta edelleen 70% amerikkalaisista noin on tyytymättöntä tähän Biden-Harrisin hallintoon ja nykymenoon. Ja nyt sitten kohta on sitten niiden vaalien aika. Ja tässä on kysymys siitä, että ihmiset ovat ruvenneet kuuntelemaan nyt enemmän. Ja Trump on näissä puheissaan tehnyt niin kuin selkeämpää, koko ajan hän on tehnyt, mutta entistä selkeämmin, mitä muutoksia hän aikoo tehdä. Siis eihän kaikkea kannata nyt kertoa, koska tilannehan on se, että pitää katsoa, mikä on järkevää. Eli Trump haluaa niin kuin näille uudistuksille mahdollisimman laajan tuen myöskin siltä demokraattien puolelta. Ja hän on käynyt neuvottelujakin demokraattien edustajien kanssa. Ja nyt ennätysmäärä merkittäviä demokraattien vaikuttaja on siirtynytkin Trumpin kannalle ja häntä äänestämään ja häntä tukemaan, mutta sitä hän ei Suomessa tietysti voi kertoa. Mutta tällaisessa tilanteessa me olemme nyt sitten menossa näihin presidentin vaaleihin. Enää ei ole kovinkaan pitkä aika. 5. päivä marraskuuta on se varsinainen vaalipäivä ja nyt on näitä postiäänestyksiä jo ollut pidempäänkin. Ja, mutta edelleen on tämä ongelma, että näissä useissa osavaltioissa ei henkilöllisyyttä todisteta tai todenneta, että kuka äänestää, sitä ei selvitetä. Ja se on tietysti sinänsä ihan laiton asia. Perustuslain vastainen Pennsylvanian korkein oikeus noin vuosi sitten totesi, että näin on, että se on perustuslain vastainen ja jälkikäteen hylkäsi 2,5 miljoonaa postiääntä. Ja ajatelkaa edelleen tätä samaa systeemiä monessa osavaltiossa ajetaan. Ja sitten siis nämä on tämän demokraattisen puolueen hallussa olevia osavaltioita, missä he ovat saaneet vaikuttaa. Ja kuulemma, jos henkilöllisyyden pitäisi osoittaa, niin se olisi rasismia. Ettei niin kuin, tämähän on ihan älytöntä, henkilöllisyyden osoittaminen. Täytyyhän ihmisten, kun menee pankkiinkin, näyttää henkilöllisyys ja niin edespäin, tai ainakin on sitä pankkikoodit ja näin poispäin. Että kyllähän joka puolella, vaikka ajokorttia ajaa, niin täytyy henkilöllisyys osoittaa, niin totta kai myöskin vaaleissa. Ei Suomessa tällainen menisi läpi hetkeäkään. Ja kaiken huippu Kaliforniassa nämä demokraattien edustajat tai epädemokraatit ajovat läpi, koska heillä on siellä iso enemmistö. Tosin nyt näyttää siltä, että Kaliforniassakin ennätysmäärä ihmisiä äänestääkin nyt Trumpia ja republikaaneja, mutta kuitenkin niin he ajoivat lain, joka kieltää, se tekee rikolliseksi sen, jos kysytään, selvitetään henkilön, kuka henkilö on, eli että pitää osoittaa henkilöllisyys. Niin se on tehty rikolliseksi, niin on tämän taikarikollista toimintaa. Ei tällainen Suomessa menisi lävitse oikeastaan, ei sitä voi ajatella muuta kuin jossain ihan tämmöisissä diktatuurimaissa, jossain Kiinassa, Pohjois-Koreassa ja vastaavissa maissa, Iranissa ehkä ja näin poispäin.
Eli kyllä tämä on aika erikoinen tilanne. Eli nyt sitten nähdään, kuinka tämä tästä kehittyy, mutta tällä hetkellä kaikki merkit viittaa, että Trumpin kannatus kasvaa voimakkaasti koko maassa ja myöskin sitten näissä vaankieliosavaltioissa. Ja tietysti Harrisin kannattajat ja Walshin yrittävät kaikkensa sitten saada käännettyä sitä suuntaa. Mutta se on aika vaikea, koska Trumpilla on niin valovoimaisia tukijoita. Robert F. Kennedy Jr. on arvostettu myöskin demokraattien parissa ja häntä on syytetty petturiksi ja hänelle on yritetty tappouhkauksia ja kaikkea mahdollista hänen kontolle ja häntä jopa edustajahuoneessa yritettiin hyökätä häntä vastaan ja hän hyvin kyllä pystyi perustelemaan kantansa ja osoittaa, että ne perusteet oli vääriä, mistä häntä syytettiin. Kun hän on ollut todellakin pienen ihmisen puolesta, hän on lakimies. Ja hän on puolustanut ihmisiä, jotka ovat joutuneet kaltoin kohdelluksi. Ja hänen Koko Amerikka terveeksi -kampanja on vertansa vailla ja se varmaan voisi levitä Suomeenkin ja koko läntiseen Eurooppaan, jos Trump voittaa ja Robert F. Kennedy Jr. pääsee toteuttamaan tätä terveeksi Yhdysvallat, terveeksi maailma jälleen. Sitten Elon Musk on melkoinen keksijä ja kehittelijä ja hänellä on vaikka mitä sellaisia asioita, joista olisi hyötyä myöskin ympäristökysymysten kannalta ihan järkevällä tavalla. Ja sitten tietysti Vance, joka on todella edukseen esiintynyt ja esiintyy. Vanceista on vaikea löytää mitään. Ei nämä Harrisin kannattajat tai nämä tukijoukot ole löytäneet Vanceista oikeastaan mitään muuta kuin, että hän on arvostellut joskus Trumpia, niin nyt se on niin kuin semmoinen lähtökohta, jota hän on tuoneet esille ja sitten yrittänyt leimata häntä jonkunlaiseksi äärimmäisihmiseksi, niin kuin Trumpiakin. Mutta se on aika vaikea, kun Vance on johdonmukainen, mutta hän on myöskin tämmöinen, sanotaanko sillä lailla, että hän on järkeen perustuu hänen juttuunsa. Niin vaikea hänestä mitään semmoista radikaalivilliä on tehdä. Ja kun ainut radikaalivilli on Harris ja tämä Walsh tässä presidenttikamppailun aikana. Hän on paljon jyrkempi ja nämä kaksi ovat paljon enemmän ääri-ihmisiä kuin mitä Obama oli tai Clintonit tai Pelosikaan. Eli kyllä tässä nyt ollaan aika mielenkiintoisessa vaiheessa. Ja kohta ne vaalit sitten on ja nähdään miten tässä tapahtuu. Trumphan on jo hyvin pitkälle valmistellut monia asioita ja se tilanne on sitten, että varmasti rupeaa tapahtumaan niin kuin ja sitten tietysti maalatessa roiskuu, niin kuin sanotaan, niin kyllä nyt tämä epädemokraattisen puolueen media ja Suomen mediakin valmistautuu nyt siihen, että jos Trumpista tulee presidentti, niin että kaikki mahdolliset hyökkäykset häntä vastaan voidaan käynnistää. Ja sillä ajatellaan Suomessakin, että sillä on ihmisten tuki. Mutta ajatelkaa, että Suomen tilanne on muuttunut. Me ollaan Yhdysvalloista monella tavalla riippuvaisia. Yhdysvallat on Suomen suurin kauppakumppani. Me olemme Naton kautta Yhdysvaltoihin sidoksissa ja monella muulla tavalla. Eli kyllä meidän täytyisi Yhdysvaltain presidentti, on hän kuka tahansa, niin luoda hyvät ja vakaat suhteet, eikä se ole mistään kotoisin, että me, jos Yhdysvaltoissa presidentti valitaan kansan tai tämmöisellä presidenttivaaleilla, niin me sitten olisimme parjaamassa tätä presidenttiä kaiken aikaa. Eihän siinä ole mitään järkeä. Mutta tämmöisestä tilanteesta nyt näitä vaaleja voidaan tarkastella ja kiitos teille, kun kärsivällisyydestä ja jatketaan taas näiden asioiden pohtimista. Tilatkaa nyt ihmeessä kanava, kun ei maksa mitään. Kommentoikaa ja yläpeukkua voi näyttää ja jakakaa ja levittäkää tätäkin videota
olemme hyvin tärkeiden asioiden äärellä. Kiitos oikein paljon. Kaikkea hyvää. Hei hei!